asutte tietysti varmaan jossain tanssikadulla tai jossain hienossa paikassa. Ketkä teistä on Kaasilasta? No niin, varmaan jostain kupariperältä tai kultamitaliperältä. Tai mikä kaikista ällöintä, Kuilukadulta. Koska Kuilu, sehän on yökerhon nimi. Sama melkein kuin jollain Tavastia kadulla asuus. Me ollaan tosi katkeria. Me tullaan Mustolasta. Ja Mustolasta puhutaan aina kaikkein piip, peetä. Mut me halutaan nyt nostaa Mustola silleen niinku top teniin, eiks niin? Joo. Kun me aina sanotaan, että me ollaan Mustolasta. Mustolasta, joo joo. Niinku tää Lissu, se asuu Paavun kadulla. Että ai Paavon asu, onko siellä se Paavo Väyrynenkin vai joo joo. Ja me muut, kaikista pahinta, me kolme tullaan Yrjön kadulta. Arvatka, onks kiva kuulla, että no, meillä varmaan laatta lentää. Mutta nyt te kaikki muutkin, jotka asutte Mustolassa, tämän puheen jälkeen ja tämän laulun jälkeen tekin uskallatte viitata. Että te asutte Mustolassa. Ja tulkaa kaikki mukaan, tässä on hirveän helppo kertsi. Että tämän jälkeen, ketä teiltä kysyy, missä te asutte, niin te voitte ihan pokkana, ihan randomilla sanoa, mä oon Mustolasta. No niin, nyt me ei vedetä. Yeah.